Mä unohdin mun huulikillon. Mitä vittua? Oikein paljon tervetuloa sunnuntai-pätkän pariin. Niin kuin näette, niin täällä on pikkusen erikoisempi setuppi tällä kertaa. Täällä on nimittäin koko Suomi-tuben kovimmat tubemimmit. Tervetuloa Pinkku Pinskujen Nelli Horel. Kiitos, kiitos. Vamos, vamos. Miksi mä oon täällä? Mulla on niin semmonen olo, että mä en kuulu tänne. Joo, mä oon ihan samaa mieltä. Mulla on ihan sama fiilis. Kyseessä on siis vodka vai vesi tänään pikku mausteella. Nimittäin meillä on toinen kierros, joka on Jägermeister ja Kokis. Videoideana on se, että osassa kupeista on vodkaa ja osassa on vettä. Ja sitä mukaan, kun pelaaja ottaa shotin, niin siitä pitää arvata sitten, kumman shotin pelaaja otti. Sen takia meillä on täällä flappitaulut, mihin kirjoitetaan sitten, että oliko mukista vodkaa vai vettä. Ja muista droppaa tälle kanavalle tilaus ja tsekatkaa mimmit tubesta. Nyt mennään. Se on vodkaa vai vettä. Olisikohan se ollut Miku, joka tuli viimeksi sanoa, että sitäkin jännittää. Mutta ei tässä ole mitään jännitettävää. Me kaikki ollaan oltu baarissa. Paitsi Nelli tietenkin, kun sehän on 17. Mä en tajua, miksi kaikki heittää tuota lappaa. Mä se otti vaan siitä tolle. Tolle. Aivan selkeä. Tosi selkeä. Ei mut. 100% vesi. Vodkaa se on. Ai, vodka. Ei oo, kun se on vettä. Se oli rohkeus. No, vettä se on. Noin! Come on! Ja pistetili avattu. Me saatiin pisteet nyt. Mut tämähän on hyvä, että nyt kun mä aloitin tuon veden, niin tuolla on entistä vähemmän vettä. Ihan, ai se otti vaan siitä rohkeasti. No niin, siitä lähtee, no niin. Se oli kolmas niin alasu. Se oli hyvä. Hyvää. Hyvää. Se on vodkaa teillä. Se on vodka. Jos tää on vettä, niin tää on paha nimittäin. Mä heitin kanssa, että se on votukkaa. Jos vodka. Tää oli vettä, niin toi on paha. Sano, että se on vodka. Se olitte kyllä oikein. Come on! Siis, mä niilas joku kolme kertaa. Joo, ja se kuuluu tänne asti. Aluksi mä ajattelin mun päässä, että se on vettä, mutta sit mä taisin, että eihän se ollutkaan. Surprise, motherfuckers. Surprise, motherfuckers. Se ottaa keskellä. Ottaa keskeltä. Oh hell no! Oh hell no! Toi ei voi. Ei, siis vittu sä meet salkkareihin, jos toi oli vettä oikeesti siis. No ei vittu, se ei saa sanaakaan suusta. Kylmä seko on kyllä nyt taas kaikesta taas. Kylmiä öitä. Villu, saudat. Se on 40%. Se on vodkaa. Mä en edes kuvittanut tätä, että se on edelleen se sama. Se on 40%. Se on 40%. Mä nielasin väärään kurkkuun sen, mutta oli se vodkaa. Jälleen kerran kaikille pisteytti meidät kaikki. Et tässä olis vetänyt vaan vettä väärään kurkkuun. No nimenomaan. Niin just sitä. Nimenomaan. Nimenomaan. Ei sitä voi tietää. Otetaan tuolta takaa. Se on pois. Here. No mitä te katsotte kaikki tolleen? Tää on helppo. Niin joo. Mun kynä ei toimi kunnolla. Semmonen fiilis. On paskakynä. On paskakynä. Kirja ei myy enää. Se meni niin smoothisti alas, että siinä on pakko olla ihan water. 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 Tuo näyttää kyllä joku pommilta. Se on vettä. Vettä vain. Se oli vodka. Se tuli siitä, että Joona piti sen ja katto tänne päin. Mutta siinä jossain kohtaa, kun se katse vältty, niin sen oli pakko räpsyttää silmiä ja katsoa muualle. Se oli vodka. Sä oot väärä siinä asiassa, että kyllä mä katon sua silleen mahdollisimman pitkään. Se oli nimittäin vodkaa. Mitä? Siis mä olin tässä vieressä, mä kuulin vaan, kun se meni sulavasti. Mä olin sen, että ei kukaan voi juoda vodkaa tolleen. Minä voin. Hyvä. Me lähdetään seuraavan kierroksen pariin ja tuttuun tyyliin. Round 2. Kala miehiä vai kuis se menee. Eka nappaa kiinni ja sit päästään takas uiskentelle. No niin, se on kato ketto maassa. Ai ai. Mä en muista mikä se on. Siis toi on 50-50. Se oli vodka. No totta kai se oli vodkaa. Se oli vodkaa. Miten tää oli näin ilmiselvää? No, se oli vodkaa. Se oli vodkaa. Yeah! Nelli O. Nelli O. Sit mennään. Mm-hmm.
Jäikö se suuhun? Sieltä. Suus edelleen. Niala se. Glunk. Glunk. Toi oli hyvä. Toi oli hyvä. Toi oli hieno. Toi oli tähän mennessä koko. Oliks tää hyvä kyllä? Tää oli hyvä kyllä, joo. Kiitos. Toi oli koko kierroksen paras. Mä harkitsen nyt näyttelijän uraa. Tai ryppäin. Se on family friendly olla näyttelijä. Vodka. Miten taas? Mä kelasin, että se on vettä. Merivesi. Mm, joo, wow. Kyllä sä voisit kuviksen tunnille takas mennä. H2O, vettä. Vodka. Mä oon kanssa sitä mieltä. Tää on aika yllättävää. Koska se oli vodkaa. Heitä toho! Oli ihan varma, että sä näyttelit ne kuvaukset. Siis sä keräsit itse siihen loppuun ihan sika niin, hyvin. Mä yritin vaan olla nialasemassa. Siis mä yritin... Mäkin mielin nialasta koko mut ajan. Siis... Okei, nyt se ei mennyt ainakaan väärään kurkkuun. Nyt se meni vähän smoothimmin. Nyt se meni smoothimmin. Joo, mennään. Sulla tulee varmaan kuuma sen takia, koska se oli myös viunaa. Vodka se oli. Älä sano, että sulla on viunaa. No ei tiedä, joku se oli vettä. Ihan ilmiselvä vesi. Pikku banaani on hyvä näyttelä. Ei se. Niin, mutta se näytteli sen vesimäisesti. Se oli kirkasta vettä. Niin! Mä sanoin! Kato, kiitos! Mä sanoin! Ei mikään vittu... Se oli selvä. ...aattutelinen. Rönhyokka. Oh. Okei, sieltä lähti! Iskä ruiskuttaa vähän. Auta nyt! Auta nyt äkki! Auta nyt äkki! Anna paperia, Jaakko! Anna paperia! Äkki, korota kiinni! No, paperia! Aika saman makun. Mun intuitio sanoo vesi. Sama. Vesi. Please. Tähänkö se päätti se video? Se oli... Yes! Yes! Se oli vettä. Se oli vettä. Hei, tää voi muuttua. Nimittäin seuraavaksi päästään kakkossegmentin pariin, jos meillä on vaihtoehtoina vodka ja veden sijasta Jägermeisteriä vai kokista. Mä sanoin, että jeggu. Mä sanoin CC, eli Coca-Cola. Coca-Cola. Coca-Cola line. Coca-Cola normal. Joo, kyllä se kokista oli. Ai vittu. Puhakka, mä oon pettynyt sua. Ei, kun mä ajattelin vaan, että mä teen päinvastoin, mitä mun aistit sanoo, jos pitää tehdä näin. Anna mennä! Toi kyllä paljasti aika paljon. Mä oon ihan pihalla. Mut meitä löi jegu. Ei, mäkin sanoin jäke. Mut mä sanon gogis. Kuka olisi ottanut uudestaan silleen, hei tänne jäi vähän no just nimenomaan sen takia, et se hämää sua. Kerro meille. Sä menit siihen. Kyllä! Kyllä! No just näin! Just näin! Tää oli hyvä. Tää oli hyvä. Mä oon saanut pelkkää alkoholia. Jägermeisteri on oikeesti hyvä, joten... Hupplaa. On kröhä. Suuhkasen vähän. No. Tähän oli paha. Tää on vaikee. Tähän oli paha. Jägermeister. Coca-Cola. Jegu. Se oli kokis. Let's go! Mimmit kiri. Mä toivoin vaan Nelli please kokis. Kiitos, että katsot videon. Me nähdään ensi kerralla Tuomaksen ja Ollin kanssa. Ja tää loppu tähän. Kun vanhaan tapaa Heidi. Right. Älä yritä luntata. Tiedetään saman. En mä nähnyt mitään. Catman. Catman. No olihan se kola. Kola? Ai niin, joo sitä. Mulla se oli Coca-Cola, koska se oli niin helppo. Nyt muuten ollaan pahassa tilanteessa nimittäin. Mä vastaan myös tähän Coca-Cola. Kuinkas mut pistet mä saan? 1, 2, 3 jälkeriä! Siis 3 points! 3 pistettä! Mä lupaan, mä kuulin vielä ne hiilihapuja. Okei, mutta toi oli paha, jos Roopekin arvas väärin. No joo, no mut se oli vahinko. Mut niin, oli minäkin, niin ei sulla mitään väliä. Jollain millä mä kumitan. Ei, se on parha. Ah, niin joo, anna tänne. Saa luu. Hei.
Mä en usko tota hetkeäkään. Nelli, ootko tilannut meidän kanava? Tietenkin. Älä kun se tappii. Ootko kai oikeesti? Ootko sä tilannut mun? Ei. Ei. Eikä sunkaan. Oi, tää on paha. Okei, me tehdään asiaan muutos. Noniin. Pikku. Tilat. Woo! Mitä se oli? No, mielestäni Jekkua. Mäkin sanon nyt Jäger. Häh? Mun okay. Mielestä näyttelitte, tuossa oli koko kukaan. Tämä oli Jäger. Yes! Mä sanoin! Yes! Kyllä! Mä uskon siihen ylinäyttelyyn. Mä olin vielä hymynaan. Tosta hymiöstä melkein voisi saada lisäpisteitä. Ei, ei vitus. Kuitenkaan. Tää on rankkaa kilpailu. Vitus. Ei mene. Sä et pääse kalkkareihin. Sä et ikinä pääse kalkkareihin. Antakaa se tussi. Toi oli Saippuasarjan näyttelyä. Kokis mun mielestä. Kokis. Kokikolla normaali. Kokis. Ei. Jos tää oli Jägermeister, me ollaan pakeja. Te ootte kaikki väärä. Eikä! Jägermeisteri! Te menitte kaikki siihen. Tost irtoo, 3 pongoa Nellille, sairas veto. Toi oli mulla oikein pisteet. Toi oli nätisti. Kova. Kumpaa. On aika lasittunut katso. Toi on vähän kännissä toi. Alareuna. Alareuna, niin nippasin sitä. Vedäpä vähän ledii. Nippasin sitä ledii. Mitä tarkoittaa nippasta? Noin! Eikö sille? Näin. Luunappi siihen tai... Noin! Let's go! Coca-Cola. Jii. No Jegu. Se oli se kokista. Ai! Vitu jees. Ette te voi kyylää noin tarkasti, en mäkään kyylää teitä. Maailman rumimpien J-kirjaimmin, Jägermeister. Coca-Cola. Jägermeister. Kissa kola. Wow! Tää on hamsteri saatana. Nellille pisteet. Taas pisteet mulle. Joonalla ja Nellillä on nyt 9 pistettä. Ei ja tää meidän täytyy ratkaista. Hyvä. Ja se tarkoittaa, että bonus roundi! Bonuskierroks ja tästä kääntyy. Nelli veti äsken kokista. Se veti Jägeriä. Se niin veti Jägeriä. Mä oon saanut pelkkää alkoholia tän koko. Jee! Ai, no mut se oli silleen, että Nelli saa 1 pisteen. Nelli. Vittu, voiko keksiä jotain muuta siihen? Et sä et kokis. Ja mä vastaan Jägeriä! Seuraava kierros oli Jägeriä. Ja mennään. Tää jatkuu koko loppuillan. Mennään. Oho, se lähti noin nopeasti. Se lähti noin äkki. Siellä oli silmätkin. No, Jegu. Jäger. Jegu. Se oli kokis. Ei! Se oli eka kokis, minkä mä sain tän videon aikana. Oho. Jäger, ei kun kokis. Coca-Cola. Meillä on voittaja. Se oli siis kokista. Ei! Nelli vei tänään. Hall of Fame! Hyvä Nelli! Hall of Fame! Se kutsuu Jägermeisterin vaan yhteyttä. Kiitos, että katsot videon. Me nähdään ensi kerralla Nelli Hall of Famein. Ja kommentoi, ketkä tulee seuraavaksi vieraaksi.